Tervehdys taas. Jatketaan siis tosiaan näistä yhteentoimivuusasioista. Eli tässä liikennepalvelulaissahan oikeastaan tämä koko yhteentoimivuus muodostuu niin kuin kahdesta kokonaisuudesta. Ensinnäkin on tämä kertalipun myyntirajapinnan avaamisvelvoite ja sitten on julkisia hankintoja koskevat yhteentoimivuusvaatimukset. Ja nämä molemmathan on ihan tuolla kolmososan kakkosluvussa. Toinen on kakkospykälä ja toinen kolmospykälä. Eli näitä kokonaisuuksia tässä esityksessä käyn nytten läpi. Mutta tästä kertalipun myyntirajapinnan avaamisesta niin toteaisin, niin kuin tässä aiemmissa esityksissä on jo käynyt ilmi, niin siitä on ihan tällainen iso lippuprojekti perustettu, jota viestintävirasto vetää. Ja en sen takia nyt käy hirveän syvällisesti sitä asiaa läpi, koska siellä on sitten paljon erilaisia työpajoja ja verkostoja, joihin voi osallistua ja sillä lailla sitten päästä osallistumaan siihenkin projektiin. Mutta pointtina tosiaan tuossa kertalipun myyntirajapinnan avaamisvelvoitteessa on, että se myyntirajapinta on avattava niin kuin kolmansien osapuolien käyttöön. Ja tällä lailla sitten mahdollistettaisiin tämmöisten eri liikennemuotoja käsittävien matkaketjujen ostaminen ihan niin kuin yhden luukun periaatteella. Eli näin sitten tarjottaisiin asiakkaalle uudenlaisia palveluja. Toisaalta syntyisi uudenlaisia liiketoimintamahdollisuuksiakin, näitä paljon puhuttuja maaspalveluja ja muuta vastaavaa. Ja toisaalta se varmasti hyödyttäisi sitten ihan kaikkia niin kuin liikkumispalvelujen tarjoajia, että saataisiin sitä koko markkinaosuutta ja kakkua kasvatettua kaikkien osalta. No sitten tässä hankintoja koskevassa pykälässä, niin siinä pointtina on se, että toimivaltaiset viranomaiset, kun kilpailuttavat järjestelmiä tai liikennettä, joihin liittyy sitten näitä järjestelmäosuuksia myös, niin niiden järjestelmien tulisi olla keskenään yhteen sopivia ja tällaisia taustajärjestelmäpohjaisia. Et yritetään päästä pois tämmöisistä siiloista, järjestelmäsiiloista, ennemminkin siihen, että ne järjestelmät keskenään keskustelisi sujuvasti. Ja taustajärjestelmäpohjaisuuttahan kuvaa juuri tuo, että ne matkustus oikeustiedot sijaitsee siellä taustajärjestelmässä ja niitä sitten operoidaan tällaisten tunnisteiden avulla. Asiakkaille niin siitä on hyötyä sillä lailla, että ei tarvitse välttämättä asioida niin paljon siellä palvelupisteissä, käydä lataamaan sitä korttia. Ja sitten esimerkiksi viranomaisen kannalta tämmöiset massa-ajotyyppiset toiminnot on käteviä, että pystytään vaikka opiskelija- ja koululaislippuja massana sitten tuottamaan ja samoin sitten erilaisia kampanjointeja ja muita on helpompi toteuttaa. Mennään ensiksi tähän julkisia hankintoja koskevaan yhteentoimivuusosuuteen. Eli tosiaan sen pykälän nimi on ihan yhteentoimivuuden edistäminen julkisissa hankinnoissa. Eli se koskee näiden joukkoliikenteen toimivaltaisten viranomaisten hankintoja. Näitähän on nyt määritelty jo tässä olemassa olevassa joukkoliikennelaissa, onko niitä nyt 35 kappaletta tällä hetkellä, ja nehän tulee siirtymään sitten myös siinä liikennepalvelulaissa sellaisenaan. Ja toisaalta se koskee myös sitten niitä toimijoita, jotka osallistuu niihin kilpailutuksiin ilman muuta. Mutta mukana ei siis ole esimerkiksi peruskuntien kilpailuttama avoin liikenne tai sitten nämä lakisääteiset kuljetukset, ellei sitten erikseen sovita, että se toimivaltainen viranomainen ottaa nekin hoitakseen. Ja jatkossa varmaan sitten tällaiset erilaiset yhteishankinnat, esimerkiksi siinä maakuntamaailmassa tulee yleistymään, niin täytyy muistaa, että jos se toimivaltainen viranomainen siellä on osallisena, niin tätä pykälää pitää sitten noudattaa sellaisissakin tapauksissa. No, mitäs hankintoja tämä pykälä sitten koskee? Eli siellä kuvataan, että se koskee liikkumispalvelun tai niihin liittyvien lippu- ja maksujärjestelmien hankintaa. Ja niin kuin tuossa alussa käytiin näitä termejä läpi, niin se liikkumispalvelutermihän oli se hyvin laaja, joka kattoi paljon sisällään. Alkaen ihan niistä tavallisista kuljetuksista ihan sinne tukipalveluihin asti.
Ja sen tähden tässä on nyt tehty sellaista tulkintaa, että jonkunnäköinen kytkös tässä hankinnassa pitää olla siihen lippu- ja maksujärjestelmään tai matkustusoikeuksiin. Eli jos hankitaan, tuossa on heitetty esimerkkinä vaikka joku kelitietopalvelu, niin tuskinpa se sellaista hankintaa koskee. Ihan tavallisimmassa tapauksessa on kyseessä sitten kuljetuspalvelun hankinta, jossa samalla sitten kilpailutetaan tämä lippu- ja maksujärjestelmäpalvelu. Eli usein se liikenteenharjoittaja silloin niin kuin itse joko toimittaa sen tai hankkii sen sitten kolmannelta osapuolelta sen lippu- ja maksujärjestelmäpalvelun. Tai sitten viranomainen voi sen ihan koko järjestelmän, lippu- ja maksujärjestelmän erillisesti hankkia. Ja se, mikä on olennaista, niin se koskee tosiaan uusia hankintoja, joita aletaan tehdä tuossa ensimmäistä ensi vuoden alusta lukien. Eli ei koske voimassa olevia sopimuksia. Eli näihin nykyisiin liikennöintisopimuksiin, joissa liikenteenharjoittaja vastaa tai järjestää kolmannen osapuolen kautta lippu- ja maksujärjestelmäpalvelun, ei ole tulossa sopimusmuutoksia. Eikä myöskään sitten näihin lippu- ja maksujärjestelmäpalvelun toimittamisesta koskeviin sopimuksiin. Mutta sitten kuitenkin tilanteessa, sitten, jossa on viranomaisella olemassa oleva sopimus lippu- ja maksujärjestelmästä ja sitten hankitaan siihen liittyvää erillistä kuljetuspalvelua, niin olisi kuitenkin sitten hyvä huomioida näitä yhteentoimivuusvaatimuksia ihan siitä ensi vuoden alusta lukien. Katsotaan tätä vähän jäljempänä lisää. No tosiaan ytimenä tuo, että se laki edellyttää näitä taustajärjestelmäpohjaisia lippu- ja maksujärjestelmäpalveluja. Ja laissa on sitten määritelty tämä taustajärjestelmäpohjaisuus tällä tavalla, että palveluntarjoajan lipputuotteisiin perustuvien matkustusoikeuksien on oltava todennettavissa sähköisen viestintäverkon avulla taustajärjestelmästä ja todentamisessa on käytettävä yleiskäyttöisiä teknologioita. Ja jos matkustusoikeus todennetaan toisen palveluntarjoajan taustajärjestelmästä, taustajärjestelmien välisen viestinnän on oltava mahdollista rajapinnan kautta. Eli nämä on nyt sellaiset kriteerit, jotka tulisi sinne kilpailuttamisasiakirjoihin kirjata. Ja sen lisäksi siellä on sitten kolmas kohta liittyen näihin olennaisiin tietoihin ja niiden toimittamiseen. Eli tarjouspyyntöasiakirjassa pitäisi vaatia sitten tarjoajalta kuvaus siitä, että kuinka se aikoo toteuttaa sen olennaisten tietojen vaatimuksen. Ja sitten siinä tapauksessa, että tilaaja itse aikookin avata ne olennaiset tiedot tai osan niistä, niin sekin tulisi sitten hyvin kuvata jo siinä kilpailuttamisvaiheessa. No, toki olisi sitten hyvä hieman täsmentää näitä taustajärjestelmäpohjaisuuden vaatimuksia. Et tietenkään lain tasolle ei voida mitään hirveän tarkkoja teknisiä määritelmiä kirjata, mutta niitä olisi hyvä lisätä sitten sinne kilpailuttamisasiakirjoihin. Liittyen esimerkiksi tämmöisiin tiedonsiirto vaatimuksiin, muistikapasiteettiin, matkustusoikeuksien todentamisvälineisiin. Toisaalta sinne voidaan lisätä myös tämmöinen toiminnallinen kuvaus sitä yhteentoimivuudesta, että voidaan ihan kertoa niin kuin suomeksi, että minkä korttien on sovittava yhteen. Ja jos sitten viranomaisella on jo sopimus siitä lippu- ja maksujärjestelmäpalvelun toimittamisesta, niin kuitenkin olisi suositeltavaa, että vaikka varsinaisia sopimusmuutoksia ei nyt aiheuta, että sitä kehitettäisiin sitten kohti sitä taustajärjestelmäpohjaisuutta jo sopimuskauden aikana. Eli sellaisessa on ihan tällainen maininta, että toimivaltaisen viranomaisen on huolehdittava siitä, että sen toiminta muutenkin edistää lippu- ja maksujärjestelmien yhteentoimivuutta. Eli esimerkiksi tämän perusteella tämmöinen kehittäminen on erittäin suositeltavaa. Ja tällöin pitää sitten huomioida, että kun kilpailutetaan niitä kuljetuspalveluita, jotka siihen sopii, siihen viranomaisen taustajärjestelmään, niin niissä pitää sitten jo riittävän aikaisin niin kuin vaatia tämmöisiä valmiuksia sitten esimerkiksi näitä ajoneuvolaitteilta, että nekin sitten toteuttaa sitä tulevaa taustajärjestelmäpohjaisuutta.
No sitten hankinta-asiakirjoissa voi olla hyvä kuvata tai toistaa myös semmoisia lakisääteisiä vaatimuksia. Ja erityisesti siinä tapauksessa, että niitä jotenkin täsmennetään tai tehdään jotain lisävaatimuksia, niin silloin se on ihan välttämätöntäkin. Eli esimerkiksi jos näihin olennaisten tietojen toimittamiseen halutaan kuvata jotenkin, että halutaan johonkin tiettyyn paikkaan tai missä muodossa tai näin poispäin ne halutaan, niin se pitää sitten tarkoin kirjata. Ja samoin menettelyt esimerkiksi tähän 60 päivän muutosilmoituksiin liittyen. Käydään sitten vielä hieman lyhyemmin läpi tätä lippuprojektin asiaa, eli sitä kertalipun myyntirajapinnan avaamista. Eli pykälän nimihän on tuo lippu- ja maksujärjestelmien yhteentoimivuus, ja se koskee siis tie- ja rautatieliikennettä, ei vesi- ja lentoliikennettä, henkilökuljetuspalveluita, ei tavaraliikennettä ja kertaluonteisia matkoja. Eli ei toistaiseksi esimerkiksi kuukauslippuja, sarjalippuja tai minkälaisia paketteja sitten tuleekaan. Eli tämä on se lähtökohta, josta lähdetään liikenteeseen, että toki siinä lippuprojektissa ollaan mietitty jo niitä jatkosteppejä laajennukseenkin. Ja sitten siellä on kuvattu siellä laissa tämmöinen poikkeamismahdollisuus, eli laki ei velvoita silloin, jos kuljetuspalvelu hoitaa ainoastaan muita kuin toimivaltaisen viranomaisen kilpailuttamia liikenteitä. Eli esimerkiksi jos ainoastaan markkinaehtoista liikennettä tai ainoastaan kunnan kilpailuttamaa liikennettä hoitaa, niin siinä tapauksessa, ja jos lisäksi toteuttaminen ei ole teknisesti tarkoituksenmukaista eikä kohtuullista yrityksen pienen koon tai toiminta-alueen johdosta, niin silloin tämä ei heitä velvoita. Ja velvoite koskee näissä edellä mainituissa liikenteissä henkilökuljetuspalvelun tarjoajan, välityspalvelun tarjoajan tai näiden puolesta lippu- ja maksujärjestelmää vastaavan toimijan lippu- ja maksujärjestelmää. Eli esimerkiksi bussialalla voisi ajatella tällaista tulkintaa, että jos liikennöitsijä siis hankkii sen lipun ja maksujärjestelmäpalvelun muulta toimijalta, niin riittää, että se sitten huolehtii tästä velvoitteesta. Tai sitten jos toimijalla on useita lippu- ja maksujärjestelmiä käytössään, niin riittää, että sitten yhdestä avattaisiin tämä kertalipun myyntirajapinta. Ja taksialalla sitten taas lähtökohtaisesti niin kuin sellaiset tahot, joilla on käytössä tämmöinen tietojärjestelmäpohjainen välitysjärjestelmä, jossa voi matkan varata etukäteen, niin ne olisi sitten tämän pykälän piirissä. Lähinnä tämmöiset taksin välityskeskukset, ei ihan pienet yritykset, jossa jossain puhelimella tai sähköpostilla niitä varauksia hoidetaan. Ja tosiaan pykälä tulee voimaan tuossa ensi vuoden alussa, mutta tämä myyntirajapintojen avaaminen tapahtuu kuitenkin ihan toimijoiden välisin kahdenvälisin sopimuksin. Eli sitten vuoden vaihtuessa, niin sitten voi alkaa, tai toki sopimuksia voi jo nyt valmistella, mutta ensin tarvitaan tosiaan sopimus ennen kuin sitä myyntirajapintaa mihinkään avataan. Ja tuossa lippuprojektissa, niin siinä on tarkoitus juuri määritellä yksi suositus tästä myyntirajapinnan toteutuksesta toimijoiden avuksi. Ja toisaalta sitten luodaan tämmöiset käytännesäännöt, eli semmoinen opas asioista, joista olisi hyvä sopia näissä kahdenvälisissä sopimuksissa. Ja todellakin toivomme, että laajasti osallistuisitte tuohon lippuprojektiin. Siellä on verkosto, johon toivomme teidän tulevan mukaan. Tuossa on nettisivun osoite, josta löytyy tiedot siihen verkostoon liittymiseen. Ja tämä verkosto kokoontuu parin kuukauden välein. Seuraava kokous on tuolla lokakuun loppupuolella. Ja lisäksi on ollut tämmöisiä erillisiä tiettyihin teemoihin keskittyviä käytännesääntötyöpajoja
joista saa sitten tietoa tämän verkoston kautta. Jos haluaa tutustua siihen rajapintatoteutukseen, niin siitä on nyt ensimmäinen versio saatu aikaiseksi. Se on tuolla tuossa linkin takana olevassa GitHubissa. Ja lisäksi on mahdollisuus osallistua sitten tällaiseen kehittäjien teknisempään keskusteluun Slackin kautta. Samuli Lahnamäeltä Solidasta, joka on osana meidän toteuttavaa konsulttiryhmittymää, niin saa sitten näitä Slack-kutsuja. Ja tosiaan työpajoja järjestetään vielä 2 kappaletta. Tänä aamupäivällä oli 1, joka keskittyi tietosuojan tunnistamiseen ja maksupalveluihin. Mutta tosiaan lämpimästi kehotamme osallistumaan. Kiitoksia. Tuliko vielä kysymyksiä? Joo, kiitos. Palaten tähän edelliseen kysymykseen, mistä esitettiin saatavuutta ja sanottiin, että tässä esityksessä taas katsotaan sitä, että heräsi semmoinen, että okei, meidän on menossa tai NAPOTE, eli National Access Point ja olennaiset tietojen editori ja kaikki muut, mutta jos sieltä ei pääsisi tähän, tällä ei ole asiakkaalle, eli palvelun käyttäjälle mitään arvoa. Eli kerron, kun näkee, mistä voi mennä mihin, millä erilaisilla välineillä, sieltä pitäisi suoraan pystyä tekemään paketti, niin sanottu varauksen ja pakettiosto. Tämä on ihan sama kuin booking.com, joka tarjoaa sulle hotelli, matkat, kuljetukset, kaikki samasta rajapinnasta. Että ei tule menestymään, jos 2 eri rajapinnasta ensin katsotaan, kulkeeko bussi ja taksi, ja toisesta sitten lähdetään katsomaan, löydäänkö mä joku, joka voi tämän mulle tehdä. Joo, varmasti aivan noinkin. Mutta tosiaan se NAP-rajapinta, jota edellisessä puheenvuorossa kuvattiin, niin se on tarkoitettu niin kuin kehittäjille, sellaisille, jotka luo näitä uudenlaisia palveluita, ettei varsinaisesti niille loppukäyttäjille. Ja sitten kun nämä kehittäjät luo niitä uusia hyviä palveluja, he toivottavasti tekee niistä sellaisia, että ei asiakkaan tarvitsisi sitten poukkoilla tehdä sitä aikatauluhakua ja lipun varausta erikseen, vaan ne kaikki löytyisi siitä samasta palvelusta. Joo, kiitos Laura. Nimenomaan tuota samaa alleviivaisin. Eli tässä on nyt tarkoitus, että tässä luodaan nimenomaan, että mihin ne luodaan ne avoimet rajapinnat, jota kautta sitten ne, jotka haluaa tarjota välityspalveluja, yhdistämispalveluja ja nää, niin löytää tietoja. Suoraan löydetään tiedot ja sitten päästään tarkemmin sopimuksiin. Sitten kehitetään, tuotetaan se palvelu, on se sitten applikaatio vai ihan perinteinen toimistopalvelu jopa yhdistämiselle, koska meillä on varmaan monenlaisia toimijoita. Niin tämä on nyt niin kuin tavallaan se puhelinluettelo tai se tukku, josta ne tiedot löytyvät ja josta sitten pystyvät sitten ne vähittäiskaupan toimijat niin tuottamaan sitten jalostettuja tuotteita ja palveluita. Eli tämä on niin kuin tavallaan se ajattelumalli tässä. Sellaisia hyviä uutisia on, että me ollaan aika hyvin aikataulussa. Meillä on jäljellä nyt vielä 2 esitystä.